Terve! Ja tervetuloa uuteen vlogiin. Joo, mä tässä niinku heiluttelen mun avaimia, kun mä venän, että Sanni tuis. 5 minuuttia arvioitua aikaa. Sitten se on kuitenkin myöhässä. Tosiaan. Huomenna on lähtö Tallinnaan. Niin varattiin matka joskus kesällä tälleen syyskuun puoliväliin. Niin sellainen jaettu synttärireissu vähän niinku. No mun synttärit on ensi viikon, mutta Sannin oli pari viikkoa sitten. Niin mun kämppä nyt on taas jäätävä sotku. Kyllä mä tänä aamuna tiskit sain tehtyä, mutta niin, muuten on hirveä sotku. Tää vähän niinku siivousta ollut tänään. Pitäis pestiin pakatakin, mutta kun mä en tiedä yhtään minkä laukun mä otan. Ei me ole kuin vaan 2 yötä, mutta... Sitten mä oon hirveä ylipakkaaja oikeesti. Tai kun mä oon joku ylipakkaaja ja alipakkaajan sekoitus. Mä pakkaan niinku hirveän kevyesti. Sitten mä kun mä siitäkin pakkaan liikaa niinku. Joo, ja mä pesen hirveän ajan pyykkiä aamulla. Niinku paniikissa, että sais vähän kivoja vaatteita. Mä nyt toivot jollain ihmeellä osa niistä edes kuivuis. Mun farkut jos kuivuis niinku aamuun mennessä, niin se olisi ainakin ihan nice. Oin äsken kuuleveeni auton. Voisiko olla se olla Sanni? Niin kello on vähän noin 6 illalla. Ja kun mä sen kuulin Sannin äänen. Mennään katsomaan. Niin varmaan sitä vlogia voisi jatkaa. Kello on 8. Kumpaa sä kuvaat, mua vai itse? Sua! Ai joo. Jäikö sitä kakkua vielä? Jäi sitä jääkaapissa. Mä sit syön sen lopun siitä. Ja jaksaa enempää. Päivän makeus on täynnä. On se ihan syötävää. Ehkä se on, kun se on nyt päiväys jo lähestyy, niin sit se on jotenkin kuivahtanut. Olisi olla vähän kosteampi, mutta... No niin, paniini oli herkullinen ja ei kuoltu kauppareissulla. Ja meni vaan 30 euroa. Niin siitä budjetista. Harvinaisen pieni kauppareissu. Ja katsottiin Phineaksen ja Förbin pulvujakso. Pulvujen musikaalinomero oli kyllä top tier. Mitä sitä nyt tekisi? Aikataulu. Nee. Mun tekee meidän kahvia. En mä vittu tähän aikaan nää rupea juomaan. Pitääkö näyttää kameralle tätä hienoa kakkua? Kun kerta synttärireissu, niin se kakku olla. Hei, nyt mä saan aika helvetin hyvän kulman. Määrättää, kun mulla on niin mun kamereilusta kotiin. Mulla on toinenkin jossain. Lahja vaihto. Monta eri kuvakulmaa. Pieni kokoero. Mutta kallis lahja se olisi tietyllä määrin. Pitäis mä avata kortti viimeisenä? Miten haluat? Joo, mä tein sen viimeisenä. Best-kortti. Rahua. Lahjakortti. Onpas pehmeä. Sopii minun kuin aamuihminen. Mä ajattelin, että se on ihan sun näköinen. Lahjakortti. Siinä meni aika sut paljon. No selvästi. Tällä mä pääsen yhdelle keikalle ainakin. Miehiä joka lähtöön. Ja mulla on se teema siinä, että mä luin kaikki Zayn Malik juisteita.
Rahua! Mustaa teetä. Maija tietää, että mä juon teetä paljon, niin... Happy birthday! Kolme tarraa. Tää menee mun päiväkirjaan. Kissatarroja. Siellä on vähän kaikkea. Mä oon erillisiä kuvan, tää on sen verran hieno. Paras viimeisenä. Kvarttia. Musta näyttää munkin kameralla. Se ei ehkä kunnolla näy. Kyllä se Toinen puoli. Oi oi. Mitä se lukee? Vanhus 27V. Karkaavi. Toistuvat nunnat. Mikä Buddha toi on? Onko se Buddha vai mikä se on? Mä tiedän mikä se on. Mä näin sen ja mä ajattelin sua. Päivä Kasmir teki kalakeittokirjan. Se on vielä paremmin, kun miettii nainen. Ole päivä hiljaa. Kasmir teki kalakeittokirjan. Onpa suvittu. Muista avata se. Pitääkö se avatakin? Kuka on etsi? Onko tuossa joku etsitä kuullut? Se on horoskooppi. Mitä helvettiä siinä on? Ai Miley Cyrus on kyllä niin hyvä. Okei, sateenkaaripapukoija. Onpa vihanen kissa. Katsot, se on pulun ja kissa. Mä oon tosta Mailyn päästä ylpeä. Värillä on väliä. Rusina Kristus. Viinoa. Juodaan viinaa, tullaan tyhmemmiksi näin. Mä oikein tein siitä tällaisen pikkuukonkin. Onnistunut Oli kortti. Oli odottamisen arvoista. Joo, huomenta onkin. Herätykset kävi. Kello on vähän yli 6 aamulla. Aivan lähtöön about 3 tuntia. Pitäis vielä paniikissa pakata loppuun. Nopea pestä hiukset, koska mua älyttää. Perus aamukiireet. Ja pelkät myösky junasta tai ratikasta ja sen seurauksena laivasta. No ei me nyt sitä laivasta ainakaan. Kyllä me sen verran hyvin aikataulutettiin. Vittu mun hartia särkee tää laukku. Tippuva se puolistyy. No mut sulla on sentään rullat siinä. Mä joudun kantamaan sen vaan tälleen. Mä oon ihan märkäkin vielä. No äsken satoi, niin... Junaan! Moikka kameraa. Ehdittiin terminaaliin. Missattiin junaa, mutta hitti siltäkin se aikaisempaa ratikkaa. Ihme juttu. Sitten vaan sisään, mä haluan vessaan. Menee taas nopeasti. Onneksi mulla on uusi puhelin. Joo. Kato nyt mikä zoomi. Kateeksi käy. Ja vieläkin menee. Kato pelastusveneet. Kyllähän on hyvä olla laivassa.
lippulaivassa. No niin, Titanic muuta. Ja nyt mun pitää varmistaa, että mä myös laitan korkiin kunnolla kiinni. Niin, revi se irti siitä, niin sit se varmasti menee kunnolla kiinni. Tuossa vaan se, että on iltaa kylmää. No se lämpenee tässä ajan myötä. Yes. Aamupala. Tai aamujälkkäri ennemminkin. Mä söin aamupalan kotona. Sanni ei syönyt. No ei pysty. Ei pysty syömään, niin mä otin sitten vaan croissantin. Croissantti arvosana. Just hyvää. Me varattiin tää kiva ikkuna vaikka täältä kahvilasta heti. Kahvia. Omenapilkka oli syksyinen valinta. Kyllä kun noi lokit lentää tuolla. En saa mitään selvää, kun toi ikkuna on niin likainen. Tuo on saksalainenkin paatti. Siinä on Tuin logo. Niin saksalais oletettu paatti. Jeps kuppuu. Oi vittu, nyt heilahti kunnolla. Joo, pitää mennä jonnekin keskiosaan. Joo, ne on heti ulos. Oli tämmönen sadepäivä, niin selvästi niinku keikkuu enemmän kuin silloin viime kerralla. Niin silloin oli puoli sitten olisi ollut. Kyllä oli oikein kiva sää. En ainakaan muista, että olisi hirveästi keikkunut silloin. Mä juon tän mun hirveän kahvin tästä loppuun ja sitten liikutaan. Ja sitten tulin tänne kun vaan. Hirvittävä kahvi. Taas se munkkisa. Nyt sitä kahvia. Niin joo. Syötiin hyvät burgerit. Oli hyvä toisi uudestaankin. No jep, toi oli niinku siihen... Ei niinku mun maailmaa järkyttänyt se burgeri, mutta se oli niinku 4/5 burgeri. No mun mielestä yhteys hyvä yhteishinta. Plus ne ranut oli hyviä, ne cheddar ranut. Oi mä vein siis. Mä lähdin vessaan, kun mä tulin takaisin, ne ranut oli hävinnyt. Mennäänkö me superalkoon? Varmaan. Vai onko se vaan superalko? Se on suomalaisia varten tehty. Suomalaiset astuisi. No niin, nyt se oli kahvinaatille. Maatille. Joo, se kiinnostaa mullakin, kun mulla on koripoita mukana. Jep. Siitä oikeesti tulee meidän tärreissin normaal café. Se ei niinku kukaan muistaa. Porvoo-vlogi. Jonnet ei muista. Ai se on keksinyt, että Jonne tarkoittaa sellaista. Jossain oli, että nykyään se on kuulemma veeti-sana. Veetit ei muista. Siellä. No nyt se on kahvit siitä maatista. Ja sit lähdetään pyörimään. Annetaan jalkojen viedä. Ehkä me löydetään pulu. Laivojen. Ollaan satamassa. Siihen vaan laiva. Vittu satamassa. Kato, se on oikeita lintuja, vaan nukkua. Jotain tekolintuja. Ei ole pulu. Kato, että onko se silti oikein vai teko? Kyllä ne oikeita selvästi on. Mitä? Nyt zoomit päällä. Koska miksi ne olisi tekolintuja? Niin.
Tai ei ne puluja on, niin ei mua kiinnosta. Nyt sinne maatille ennen kuin tää sieltä menee kiinni. Niin tuolla on se kahvimaatti. Onko se mistään kotosi? Yes. Mikä on viibe? Validere viibe, valitode. Validere viibe teistä korda. Mutta jos mä painan nappin, tossa lukee select your drink. Niin, onko se sitten, että valitaan ja sitten laitetaan kolikko. Tai sit se menee just toisinpäin. Niin mä mietin just, Nyt siinä lukee price. Eli kolikkoja. no, minkä juoman sä otitkaan? No kaikki maksaa samaa, ei se oo mitään väliä. Tietysti mulla on 50 senttiä. No se ottaa eurojakin. Tule nyt sieltä. Tossa on 2. Ja. Tule nyt sieltä. Ja tossa on euro. Kuuleveni äänen. Aika hyvän kokoinen muki. On. Panu. Sitten sä saat varmaan ne kuolla. Nyt. Tappele näiden kolikoiden kanssa. Tuossa on mulle 2. Ja mä käytän sen. Sieltä tulee. Ainakin tiedetään, että se toimii. Tai onko se Porvoossa? Eri brändi vaan. Nyt menee maidot. Hyvä juomavalikoimakin. Minkä? Miksi mä oon ottanut caramel cappuccinoa? Se kuulosti hyvältä. Minkähän mä haluan? Cappuccino. Cappuccino gauga. Drink ready. Mitähän monstereita tuolla asuu? Oi vitsi mikä pilvi. Vähänkö hieno. Roskista etsimässä. Mun selfie-tikku jäi mun toiseen kassiin. Hyvin tyypillistä. Ei sulle ei tullut sitä ollenkaan mukaan vai? Ei kun se on se lokeros. Ihania pilviä. Tuo menee purjen laiva. Tuo on kyllä niin esteettinen shotti. Tonne päätyy, äkkiä. Tonne päätyy, siellä on paremmat maisemat. Vitsi mitkä pilvet oikeesti. Tuo kaukana sataa. Täällä on ihan sinistä. Noi pilvet on niin hienoja. Huonekierros. Täällä on roskis. Täällä on hylly. Täällä on peili. Täällä on 2 sänkyä. Siksi aikaa wifiin tai tuon päälle, että mä saan kuvan. Tää on hotellissa on ilmainen wifi. Niin joo. Mulla on wifi pois päältä. Pois päälle, että se toimii.
Ja me saatiin ikkuna. Siinä meidän varauksessa luki, että meillä on ikkunaton huone. Täällä on ikkuna. Kyllä tää nyt on luksus. Täällä on TV:kin. Ja ei näkynyt lutikoita. Sitten vaan lepäämään vähäksi aikaa. Tärkein asia ostettu. Minison yllätyskassi. Minä ostin girlin ja Sanni osti makeisen, mutta se avasi sen ilman mua. No niin kärsimätön. Mä vielä odotin, että Sanni käy vessassa, että mä voin käydä vessassa, että voidaan avata yhdessä. Mutta kun mä olin vessassa, mä pääsin kuulemaan hirveätä rapinaa täältä. Hirveä petturi. Mä en edes tiedä, mitä he sai, kun se piilotti ne saman tien. Se ei halua en mä tiedä, mitä se sai. Niin miksi mä sit näytän siihen, mitä mä saan? Sai kaikkea paskaa. Nyt se vaan tuijottaa, mitä mä saan, vaikka se ei näytteles mulle, mitä se sai. Sai kaikkea paskaa. Peeling soft candy. Grape flavor. Kuromi earphones. Aika söpöä. En mä tiedä, onko mua käyttöä, mutta... Oi! Tää on hyvä. Scrunchies. Hirveä rumia, mutta ei sillä ole väliä, kunhan saa hiukset kiinni. Lip balm. Aika söpö. Sweet party. Hukkumisen oht. Desert Team Lip Balm Cloud. Nyt se syö siellä jotain. En tiedä mikä Cloud on levinaa, mutta siinä oli yllätyskassi. Ihan jees. Mochia. Kokeja. Nyt tämmöstä vitun paskaa. Mä tykkään näistä. Joo, hyvin. On tänään Odelle. No jep. Mikä se juomaa? Matcha bubble tea. Aiotko juoda? Ja siinä on black and white. Joo, kai matcha. Matcha. Ehkä voisin kokeilla. Ei tullut pillejä mukaan, jos Tuo vessa soi laseja. sit voidaan jakaa se. Niin. Pokeja, mikä maku? Hyvin, onko se mansikka? Tuossa on vadelmaa ja mustikkaa. Onko se vähän kiinnostava? Limited edition. Kiinnostava. Voidaan jakaa näin. Laivasta Milky Way, koska Milky Way on besti. Sitten Minisosta minisuklaamocheja. Ja siinä seistä pumpkin spice tuikkuja. En voinut vastustaa, kun mä oon nyt hajukynttilöitä etsinyt ja mä tykkään tuikuista enemmän. Nyt toki mä piti pumpkin spice ostaa. Joku myy näitä Vintedissä 10. Se oli vähän erilainen pakkaus, mutta niinku yhtä monta. Se oli joku edellisen vuoden versio. Mä sanoin, että tämä maksoi 2,50. Onko sulla tarvetta kuroomikuulokkeille? Ei varmaan. Nyt Vinteristä eteenpäin. No niin. Se itse käytä. No niin, pidän sen pakkauksessa. Hyvä idea. Saanko mä tämänkin ehkä voisin? No mitä sen tavallaan syötti? Nyt mua rupes harvittaa semmoista herkkukassia eikä tollasta. Vielä ehtii. Ja tää oli vielä girl, eikä lady. Et sellaisina ladyssä sitten olisi ollut niitä meikkejä, eikä sellaisia, niin kuin mä veikkasinkin. Mutta tää on kyllä aika ladymaista. Vielä ehtii ja muutenkin 2. Vähän jännittää nää peeling soft candied. Mut niin mäkin sain herkkuja täältä sitten. Kyllä mulla nyt herkkuja riittää. Mihinkään vittu mä olen menossa? Portaat varmaan vie jonnekin. No niin, tosiaan käytiin shoppailemassa
En ostanut koopapulevyjä, ne oli liian hintavia. Sitten käytiin Kalevissa yhdessä niistä. Ja nyt me pyöritään jossain vanhan kaupungin suunnalla. Ei hajoakaan missä helvetissä me olemme, mihin me ollaan menossa. Jonnekin. Minne jalat johtaa. Kun ei oo kerta aikarajoja. No hyi on mennyt. Mä lasken suunnilleen sen. Ruokalat meni 35. Sano moi. Hello. Vai tere. Tere tulemasta. Mikä se on tervetuloa? Tossa me käytiin viimeksi. Tossa kahvilassa. Ja toiko se oli? Joo. Mä muistan se oli toi. Tuolla on mäkkäri. Jotenkin ei sovi yhteen tämän. Vanhan kaupungin. No niin. Tuolla lukee sauna. Lukee saunaavaksi vaan. Kadon nimi. Oi toi on hienon näköinen katto tällä pimeällä. Toi väkkäri tuolla. Sitä on niinku ihana hämääräinen. No tuo takanakin kato. Ihana tunnelmallista. Mikä toi jo? Haluatko kuvaa senkaan? Mä luin sen ajatukset. Ja sen kanssa. Pitäis muuttaa sellainen vai? Pitää. Pääset mun logiinkin sen kanssa. Sovitte hyvin yhteen. Ensitreffit penkillä. Tämä on ihana tunnelmaista. Mitä jotain tapahtuu? Ne valot on kivoja. Ja mä näytän väsyneellä. Mulla on jalat ja väsy. No jee, mutta nää valot on niin kivat, ettei haittaa. Jippii. No mut kyllä me sitä hotellia luultavasti lähestytään. Jotain reittiä. Oh my god, noi valot tuolla. Valoja! Mä rakastan valoja. Tuolla on bubble tea paikka. Tosiaan, katsotaanpas mitä krääsää tuli ostettua tänään. Piti tutkia tää papukaija-asia. Hän vaan mitä vaan siirtää tätä tyynyä. Miksi mä sitä ajatellut? Tyynyä voi siirtää. Kuka on uskonut? Kyllä ihana suihku. Mitä täältä tulee? Mä itekään enää muista. Pumpkin Spice kahvi. Jee. Rice mini jagua. Siinäkin hyvä iltasnäkki. Mä en tiedä mitä eroa rice mini jagvalla ja normaalilla jagvalla. Tässä on jagva kuitenkin. Niin. Sitten on vaikea löytää. Voidaan leikkiä Toti-Koreassa. Sitten tietysti mustikka, valkosuklaa, krispi ja tiramisu, koska se ehkä oli hyvä. Sitten jotain suklaakeksejä. Näytti liian hyvät. Tarroja. Stray Kidsia. Koska levyt tuli ihan hemmetin kalliita. Perinteiset matkamuista postikortit. Mun on pakko ostaa jostain aina postikortti. Jee. Mä oon niin väsyneen kuulonen taas. Ja sitten tietysti myös magneetti.
Pitää reissusta aina myös ostaa magneetti. Ilman niitä ei eletä. Elämän edellytys on magneetti. Sukat. Kun sai 50 sentillä. Ihan vaan kun ne nyt on kastunut niin pahasti ne. Ja yllätysboksit. Niin joo, mä unohdin, että mulla oli, kun mä otin sen yhden. Mä otin 2. Ja nyt me avataan. Mä toivon hyppyhämähäkkiä. Ei kissahaamua. Sen sä sait viimeksi. Osit säkin tämmösen viimeksi? Joo, mutta mä en avannut sitä. Kun sä avaat, niin... Mä ottin hamsterata noita erilaisia Niin. videota varten. Mut sit kun sä avaat, niin ole auki vaihdoilla. Miltä se tuntuu? Okei, se ei aina katonut siihen haamulle, joka on hyväksi, kun mulla on se jo. Hei, musta tuntuu, että saattaa ehkä olla jopa se mun hyppyhämähäkki. Ei juma, jos se oikeesti on. Nyt mä oon se kohdella yrityksiä, ne mitkä mä halusin. Ilmeen perusteella oli vai? Joo! Eikä! Ihan sairaan söpö. Vähänkö mulla on hyvä tuuri nyt ollut näiden kanssa. Mä 2 niistä halusin ja ne molemmat mä nyt sain. Mä ostin näitä vaan 2. Ei tarvitse pistää Vintediin. Ja sitten uutuusboksi. Kisut. Mitäs sä niistä toivot? Mulla on ihan sama, koska mä tykkään niistä kaikista. No toi yksi selvästi jo jotain pumpkin spicen näköistä. Mut sit toi yksi, joka niinku on ihan vaan normaali kisu. Niinku normi musta kissa. Ja mun näyttää erilaisella niinku näissä kuvituskuvissa kuin näissä figuureissa. Okei, joten figuurin esimerkkien perusteella mä haluan... Tuon meillä on kuulokkeet. Ehkä tuon, mutta kun mä en tykkää sen silmistä. Se näytti kivemmalle tossa noin. Toinen toivotaan sitä, joka juo jotain juomaa. Kuulokkeet päässä, koska se on niin minä. Juon mun pumpkin spicea ja kuuntelen mun syksysoittoista. Nyt mä näen kunnon TikTokkaa ja tuntuu, kun mä avaan tai blindboxeja. Onko se normi? On. Ne oli se mun toinen vaihtoehto. On se ihan cute, kyllä mä pidän sen. Mutta mä yhä haluan sen juomallisen. Mutta viimeiskin mä sain mun toka vaihtoehdon ekana. Ja sit nyt mä sain sen ykkösvaihtoehdon. Hehe. Nyt mäkin rupean napostelemaan ja pelaamaan puhelimella. Anne, hyvää huomenta. Good morning. Mites se pitäis tunniaksi? Hehe. Aamiaisaika. Mä nukuttiin sen tähän ihan ok. Mä heräsin vähän. No niin minäkin, mutta niinku... Ei sillä oo meteliä ainakaan. Me nähtiin jo aamupulukin. Aamiaista. Kaakku. Hehe. Ja on kyllä lupaava aamiainen. Ja merimaisema. Ja no terminaalimaisema. Ei oo kyllä meidän terminaali. Eli... Selvittiin bussimatka. Kun matka vähän perutti, että miten me selvitään ja Ja pärjää. Sannin lippu ei toiminut, nyt piti ostaa Sannin lippu. Joo, mua kastutti se. Sitä vitusta tonne mennään. Niin mä en tiedä sanonko mä vlogin, että suuntana on eläintarha. Mutta jokin portille toi näytti, mutta onko se sitten mieluummin uloskäynti? Ihana sade vaan kiihtyy ja me niinku haahuillaan täällä. On siellä kassa ainakin. On pitää kaivaa ne meidän liput.
Voi on pitkä kieli. Se mulla on lähellä sitä. Apua, tulee takaisin. Sulonen. Tulee meidän pulu. Se ottaa sen kaveri, kato. Voisiko iso nauraja nauraa meille? Pitääks meidän ite nauraa ja sit se mahtii? Hehehehe. Menkää pois. Se on vähän vihainen näköinen. Oi houkutus. Minun rakkaat hevoseni. Nämä on kivempi aitas kuin Korkeasaaressa. Se on koiranpentu. Mutta vedessä. Vesikoira. Papi. Päästiin se vihdoin näkemään liikkeessä. Laitapa sinä pitkulainen. Löytyykö öttiäisiä? Tässä leikkiä on tomaatilla toi yksi. Mä en edes pidä norsuista, mutta kun mä en ole koskaan nähnyt norsua. Siellä on se äätelis toista. Tai jois. Kylläkin. Mä haluan nähdä niiden kärsän käytössä. Kattoo meitä.
Oi se repi höyhenen pois äsken. Toi saukko on ihana. Vlogille taas heipat. Ihan takia näytän niin kuolleelle. No, mun hartiat tekee kuolemaa. Tuo tekee jalaa. Siis mulle tuli 10 tonnia täyteen, kun me lähdettiin sieltä bussiin. Että eläintarasta tuli 10 000 jo täyteen. Nyt kaikki on vaan ekstraa. Sekin on hyvä. Tuikohan tänään sitten taas 20 tonnia. Varmaan jos me taas pidetään siellä lepotaukoa ja lähdetään taas illaksi pyöriin. Vois. Ja sit ajetaan se vanha kauppakin huomiseksi. Jos otis sinne Kalevin kauppaan. Vois. Se on vähän kauempana. Mun mielestä sekä kuitenkin kävelymatka. Jos sä oot kertaa ennenkin ollut siellä, niin ottaa meidän vlogille tiedoksi vielä. Tavatkaa mun uusi perheenjäsen. Se on... Annatko sille nimen vai onko sille jo nimi? Ei vielä, mutta se on Turtle Dobe. Ja se pitää ääntä, mutta kun mä oon ravintolassa, niin mä sitä nyt pistä ääntämään. Se oli lähimpänä pulua, mitä löytyi. Luulee, että miksi täällä on 13 euroa. Luulee, että onko tää oikein pulua. Se on kyyhky, niin ihmiset pitää kyyhkyistä. Se on niin pehmeä. On uusi paras kaveri oikeesti. Reissun paras ostos. Hän nyt venäillään ruokaa. Hirveä nälkä, mä oon ottaa pizzaa. Nyt se voi kurkkia tuota mun laukusta. Isoon nälkään. Puoliksi syöty Dubai-kakku. Puoliksi syöty pumpkin pies. Eikä se mainos, joka meidät veti sisään. Terve taas. Vihdoin takaisin hotellissa. Sanni meni suihkuun. Katsotaan mitä kaikkea turhaa taas tuli tänään ostettua. Mä en edes muista mitä kaikkea vielä on. Ensinnäkin brownie-keksejä. Sitten läjävihkoja. Jotain matcha-lattea. Sannin vesipullo. Vesipullo. Tokinen vesipullo. Jotain Kalevin alennussuklaita. Jotain Pokemon Chocolate Chip Cookies. Sitten joku vuohopeli.
Kyyhky. Vetistyneet juustonaksut. Mistä näistä tuli? Sitten Kalevin mysteerisuklaa. Sanni tuli suihkusta. Se on puoliksi alasti. Kohta kääntyy kamera. Eläintarhan postikortit. Siinä on kenguru. Mitä? En sä sano mangusti. Jo väsymyksen huomaa. Makrapus. Sitten siinä on... Perkele! Tää lähti irti. No niinku, ja sit siinä on, sit se tulee perkele. Tämä on perkele. Ei se on lumiopardi. Se ei ole perkele. Ei vaan tää vasta jotain muuta kuin paisoo. Sannin epäonne jatkuu. Sarjankaan varsi lähti irti. Varsi irti. Harja irti. Ärsytetäänkö me miten paljon naapureita? Siinä on... Miksi mä en sano pesukarhu? Jääkarhun pentu. Pesukarhu ja jääkarhu. Sama asia joo. Ja sitten tämmönen ihana pöllö. Sen mä sain oikein. Meillä oli lumekak. Joo, mennä ja pöllölle nauraskaa, ettei siellä vähän liikaa. Voiko siinä vihdoin kaikki pistämme, että siinä on... Ai niin, tää magneetti. Jossa on... joku leopardi. Hirveä ja krääsää tänäänkin saatu hankittua. Ai niin, sit mun kolikko. Minkä mä tein. Tää on niinku... Tässä on mun nurkkaa. Sitten tuolla on vielä niinku eilisen ostoksia. Kyyhky. Kattokaa nyt mikä kyyhky. Kyyhky auki. Missä se on kolikko? Ne on tääkin on kaikkea kräässä. Niin minä tein tämän kolikon. Koska mulla oli 5 senttiä taskussa. Ja sit Sanni vihdoinkin olisi euron. Tulee painava kotimatka. Terve ja huomenta. Minä teen virhe, kun mennään aamiaiselle valkoiseen paidalla. Sä oot jotenkin niin fancyötä. Niin kuin just oikein hieno ravintola menossa. Mä oon vaan perusmustat. Ja hirvittävää nälkä. Ja sen taas syöt se pastajan, jolla mä en oo se pizzan jälkeen syönyt kunnon ruokaa. Päivän lookki. Ehkä paita vielä vaihtuu jossain kohtaa, kukaan tietää. Mä näytän väsyneeltä vieläkin. Pyörä tulee. Laukut kaappiin. Sitten lähdetään pyöriin. Otatte sitten aamupalan jälkeen pikku nokoset. Autto vähäsen. Nyt mun hartia taas kuolee. Mitä mun laukku on näin painava? Tää on järkyttävää. Arvo 2 kiloa herkkuja. Mulla on puoliakaan siitä. No sulla on niin minilaukku muutenkin. Mä oon järkyttynyt, se on niin pieni. Niin mäkin olen. Sonni on pieni. Laukku Kahvio. Miniatyyri lasagne. Ja Sannin vaattava lasagne. Sanni saa sen kassinkaan. Tuotiin just kaupasta. Mä en oo siellä vogannut hirveästi. Mitä me tehtiin tänään? Syötiin vanhassa kaupungissa.
Se oli viimeisen, mitä mä vlogasin, se helvetin pieni lasagna. Sitten pyörittiin Jostariin ja käytiin hakemaan joku ylläri lahjaboksi. Miksi mä en kuvannut sitä? Nyt se jäi kuvaamatta, voi harmi. No mutta mä ainakin sitten... Nyt se on sitä mieltä, että kaikki on hankittu. No jep. Kotona sitten tulee hirvittävä paljastus, mitä kaikkea tullut hankittua. Monelta sitten on kotona, varmaan 10 aikoihin. Enkö me vähän yli 9 oltu Suomessa? Joo, kun niistä tulee hakea. Mä en tiedä miten kauan se kestää sun luo. No 10 mennessä varmaan olisin kotona. Sen mun helvetin kilojen painavan kassinkaan niinku. Mun hiukset on niin sekaisin. Kun se hoitoaine jäi kotiin. Se hoitoaine sit peräinen. Musta mun hiukset on koko ajan niinku hirveä kärsineet. Mun sukku koko ajan kuiva ja mun harmittaa, että mulla ei ole mitään puuteraskaa. Laivaa ja se on vielä lähtenyt ja ostokset on hoidettu ja nyt me vaan hengataan täällä. Sitten sinne kahvilla jossain kohtaa. Siinä alkoholikiotokyyti ollaan. Hyvä hengata. En tainnut ottaa klippiä niistä meidän herkuista. Tää oli hyvä kolmenjuuston leipä ja shaherkakku ja yllättävän hyvä kahvi. Se kermasale pelasti sen. Toi jää sitten video. No uni meinaa tulla sillä tavalla kiinni. Ota nokoset. Mä valvon. Mä oon juonut vakuuskahvia. Mä kuunnella musiikkia. Ottaa tauon susta. Tuu. Tääkö alkaa pistää tuutulaulu soimaan? Juu ei. Tää on oikein mukava nurkka me löydettiin. Täällä voi hävätä rauhassa. Kiiski väsyy. Tarvii lisää kahvia. Vieläkin. Se 6 ei selvästi riitä. Sulle tulee kuitenkin immuunikin jo. No niinhän siinä käy, kun mitä useammista ei juo. Silloin kun mä olin siellä mediapajalla, niin silloin mä join yli 5 kuppia päivässä normaalisti. Tai no 4 kuppia vähintään, mutta niin helposti join 5 päivässä. Se on aivan ainoa kahvinkeitin päällä. Mulla toi näkyy toi kielto. Näyttää niin väärältä. Sitä tunaria etsimään. Joo, terve. Vihdoinkin kotona. Sannen faija antoi kyydin. 1,5 tuntia matkaan. Ja kiitos siitä kyydistä. Mä en ton kassinkaan nimittäin jos julkisilla halunnut mennä. Aika katsoa mitä kaikkia krääsää sieltä tallennesta, sitä lähti messiin. No, ensinnäkin. Vain jämät meidän yllätysboksista, jotka mä aion käyttää mun junk journaliin. Säästän noihin kivoimmat osat siitä laatikosta. Siinä on laivan ohjaama. Vesipullo.
tyhjää. No, tässä on mun juustonaksujämät. En sitten naksutellutkaan laivalla. Laivalta tuli napattua tämmösiä tosiaan, niin kuin missäkin mä näytinkin. En oo koskaan ollut fani, mutta niinku mun yhtäkkiä teki mieli. Mä tykätän näistä nykyisin. Ja tossa on ne kaikki tommoset. Tän ei tosiaan tärkein asia. Iso Travel Edition Kalevi. Se tuoksuu hyvältä. Tossa on ne loput postikortit. Ja magneetit. Kuinka hemmetin monta niitäkin nyt sit tuli raattu. Tosiaan 2 uutta magneettia. Tommonen perustallenna. Ja sitten eläintarhasta tosiaan se pentunen. Ja on jonkinlainen magneettikerääjä tosiaan. Sitten postikortit. Toivottavasti en ostanut tuplia, jos katsoin mitkä postikortit mulla oli äsken tuossa mun seinällä. No tämä on melkein tupla. Mulla on sitä niinku saman tyyppinen kuin näin päin. Mutta näin päin se ei ole tupla, jotenka hyvä. Sitten tosiaan nämä eläintarhat. Sitä kenguruja, lumileopardia, jääkarhuja, pöllö. Siinäpä ne ensimmäisen päivän, koska tänään käytiin siellä vanhassa kaupungissa pyörimässä. Ja lähti lisää kamaa messiin. Ja mä tungin tänne vähän kaikkea muutakin tänne samaan pussukkaan. Katsotaan mitä sitä tulee. Tosiaan kun Onyxissa käytiin, niin vähän lisää tarroja. Ehkä varmaan menee sinne mun kalenteriin muistoksi. Ja tosiaan jostain peruslahjapuodista löytyi tämmönen kiva tarra. Tarrakokkeräjänä, pakkohan se voi ottaa. No sit tässä on tossa joku random esite, mikä menee myös mun junk journaliin. Ja sitten päivän uudet postikortit. Joo, vähän sekoisin kuin noin 80 senttiä kappale. Kaikki muut oli yli euron kappale. Joo, mä tykkään postikorteista. Se on tämmönen joulunen, se on kuin joulutori. Ihana tallennan joulun. Ja sitten tämmönen. Ihan vaan kun se on tämmönen pystyversio. Ja uusia postikortteja tuli hankittua reilusti. Ei kommenttia siitä, Sanni halusi ostaa. Ja siinä oli tämä kassi. Mutta se ei ollut kaikki tämän päivän ostokseksi, kun mä siirsin siellä satamassa, kun odotettiin tai siellä Tallinnan terminaalissa tavara tänne mun isompaa kassiin. Voisinpa mä näyttää, miten hemmetin täynnä karkkia tää on, mutta en mä nyt. Sain vihdoinkin jokseenkin hyvän kuvakulman tuohon mun kännykälle. Ja tosiaan tämän päivän ostoksia, kun käytiin shoppailemassa. Joku uusi paita, Alesta tietty. Toivottavasti se on kiva, en jaksanut sovittaa. Sitten, mitä siitä yllätysboksista tuli, jaettiin Sonnin kanssa. Milk mochi. Mä oon ennenkin näitä syönyt. Ja ei ollut mun suosikkeja, mutta kyllä mä kaikki söin silti, että niinku parempi kuin hedelmämochit. Sitten, niin mitä muuta siitä tuli, tämmönen hemmetin kala. Mä oon näitä kaloja halunnut maistaa, mutta tää ei näyttänyt hyvältä, kun siinä on jotain pinkkiä suklaata. Ja se on joku aerated chocolate, ja mä en sellaista pidä, niin jos Anni otti jotain muuta, niin mulle jäi tämä kala. Ja vuorotellen napattiin, niin oli reilua. Sitten Sataman Marketista. Tää suklaapallo ja tää pakkaus on niin sepä, että mä saan tätä pakkauksen. Nyt kun mun kaverit saa näitä tällaisia, niin ne on ihan hyviä. Siinä on vaan tosiaan kuroomikuulokkeet. Saatan ehkä pistää myyntiin, mulla ei ehkä noin ole käyttöä.
Ja sitten tosiaan pumpkin spice tuikut. Yritän muistaa käyttääkin niitä, kun vihdoinkin sain sellaisia. Ja tosiaan yksi ainoa tuliainen löytyi. Pieni iskalletton. Taisin siellä viimeksi samanlaisen. Se ei valittanut, eikä se on silloin varmaan ihan jees. Tämä on mun oma mysteerisuklaa. Joo, tää mun herkkumäärä on ihan järkyttävä, niin kuin mä ehkä mainitsin jossain kohtaa sitä tiramisu-suklaa. Pienempi levy mustikkasuklaata. Kalevia riittää siinä ja se on kaikki mun kalevit. Mutta tässä on kaikki Kalevin suklaat. Sitten myös Sataman Marketista löytyy jotain tämmöstä. Heidi Milkberry Blueberry. Milk chocolate with blueberries. Ja mä pidän mustikkasuklaasta, jos ette huomannut. Ja sit oli dark and espresso, dark chocolate with coffee. Ja mähän rakastan kaikkia kahvia, niin piti ostaa kahvisuklaatestiin. Sitten mansikkapokeja tuli siitä yllätyslaatikosta. En oikeastaan välitä mansikkapokeista, mutta niistä vaihtoehdosta, mitä siellä oli, niin se oli paras vaihtoehto. Tosiaan jo menomatkalla ostettu Milky Way sieltä laivan kaupasta. Ja tosiaan löydettiin vahingossa sateensuojaa juostessa. Siinä vieressä on joku tee- ja kahvikauppa. Ja sieltä tarttu mukaan joulutee. Mulla on ihan liikaa teetä, ottaen huomioon, että mä harvoin sitä juon, mutta jouluteetä ei voi olla liikaa. Ja sitten sieltä samaisesta kaupasta kovasti niitä kahveja haistutin siellä, kun se kaikki makukahveja. Kun appelsiini suklaa kahvi lähti messiin. Tämä on joku 4 euroa. No siitä varmaan hirvittävä kilohinta, mutta niinku vähän jotain hienompaa kahvia. En mä tiedä, että oliko tämän haju nyt mikään paras. Me mietitään ja kardemumman välillä, mutta mennään sitten tuolla, koska mulla on myös pumpkin spice kahvia. Mä ajattelin, että se on sitten vähemmästä kardemummaa. Meinasin vielä Satamassa ostaa jonkun kannelikahvin tätä samantyyppistä, mutta en mä sitten ostanut. Mulla oli 2 pakettia kahvia laukussani. Sitten tosiaan nämä ihme IV-keksit. Mistä ne edes tuli? Aina sitä ihme minitosta, mihin me päädyttiin. Sitten Minisun yllärikassista löytyivät nämä. Peeling Candy. En tiedä, aionko ne syödä noita. Ostan Kalevin puolesta jotain Kalevin suklaakeksejä. Ja jotain Renin Brownie keksejä. Tää on järkyttävää. Mulla on niinku loppuvuoden karkit tässä oikeesti. Ja sitten Rimin alennuksesta löydetyt vihkot. Ohut. Onko tästä medium? Toinen medium. Tai on kaikki mun jutskat näköjään sisällä. Tää on oikeastaan paksu vihko. Toinen paksu vihko. Tai tässä on kaikki mun esitteet, mitkä mä niinku jaksoin poimia. Joku papukaijapuisto ja Eckeron ohjelma ja eläintarha-esite ja Tallinkart-esite ja laivan turvallisuusohjeet ja kartta. Ja taas joku eläintarha. Joo, mä sinne mun junk journaliin hirveästi yritin kaivaa kaikkea kivaa sieltä. Okei, loppu taitaa häämöttää. Niin tääkin on vaan mun junk journal ja mä söin nää ekana päivänä. Matcha latet. Se menee heti ensimmäinen testi. Koko tästä kamerastakin tilaa, kun tää vaan jatkuu. Joo, siinä taas on niinku kaikki täältä näin. Ja kun mä tungin näihin kaikkiin random taskuihinkin kaikkea. Yksi KitKat tuli siitä Anixin yllärikassista. Paperi ja Anixin ylläri
laatikosta. Äsken mä sanoin 2 sokeria laatikko. Pihot tippuu. Edelleenkin reissun paras ostos. Meni meidän matkakassasta. En ole vaan niinku Suomesta tulee pitää epäkata, kun niitä ei ole huomioida. No nää hemmetin mochit, mitä Sanni sai sen yllärikassista. Minison yllärikassista. Nää on just niitä hedelmäisiä mocheja, niin saadaan syöntymä niille. Ja mikäli tämä on sieltä jostain Kalevin kaupasta. Nää Kalevin alennus tryffelit. Tryffäjoitetut. En minä tiedä. Miksi täällä on vieläkin kaikkenut? Tuossa on hiusharju. Niin joo, mun jakuvat. Tosiaan siinä ylläriboksissakin oli 2 jaakuvakeksia. Mä söin ne molemmat heti kun me avattiin se. Mä olisin, että jos siellä boksissa on jaakuvaa, niin minä otan ne. Kyllähän siellä sitten oli 2 sellaista, niin ne on syöty. Ja samaa ne oli. Koska tää ei ole mitään muuta kuin kuitti. Niin no tääkin on jotain mitä sieltä yllätyskassista tuli. En tiedä onko tääkään käyttöä joku huiras, vaan ehkä Vinteriin. Ja scrunchies. Mua hirvittää miten täynnä mun sohva on. Niin joo ja nämäkin. Mun Tiger yllätysotukset. Tässä oli se hyppyhämähäkki ja tässä oli se yksi niistä kissoista. Siinä taisi olla kaikki. No, tässä on joku mun jutska, minne mä keräsin mun kuitteja ja tämmöstä pienempää krääsää sinne mun junk journaliin. Niitä ei tarvitse käydä läpi. Mä en halua katsoa mun kuitteja. Huolestuttavaa. Ja suuri osa mun ostoksista on herkkuja. Mä toivon, että ne riittäisi niin kuin loppuvuoden. Tässä tosiaan yksi puoli mun sohvasta ja toinen puoli mun sohvasta. No niin, nyt mä rentoudun ja yritän järjestää kaiken mun krääsän. Kiitos, jos katsoit vlogin ja toivottavasti oli edes vähän viihdyttävää. Joo, Sanni on sen synttärilahjan tänne. Sen on pakko tuoda takaisin. Aina noi kolikot, mitä mä teen se vanhasta, oli ne sanoi niillä väliin. Mutta niin nähdään sitten seuraavassa videossa, milloin sitten ikinä onkaan. Mulla on taas vähän backlogia näissä. Näkemiin!